Top 5 eniten tienanneet suomalaiset CSK-pelaajat historiassa. Arvaat sä, kuka ykkösenä? 5. Aerial, 246 tonnia. Kokonaissummasta 200 tonnia on tullut ensin paidassa ja 30 tonnia myöhemmin havussa. Isoimman potin hän otti kaikkien muistamassa Katowicen Major-turnauksessa, jossa kakkossijasta irtosi mukavat 30 tonnia. 4. X7, 258 tonnia. Juuri eläkkeelle jäänyt Testosami, kenellä on jäätä suonissa, on kerännyt tienaamaan hän mukavaa summa urallaan. Seiska on viettänyt oikeastaan koko ammattiuransa Aerialin vierellä, joten häneltä löytyy samat turnausvoitot kuin Aerialilta. Heidät erottaa ainoastaan Seiskan uran alkuaikoina otetut pienemmät voitot iGameissa, jossa pelasi myös muita tuttuja naamoja. 3. Tulivoima Miikka, 331 000. Tällä listan muusta porukasta hieman poikkeava kaveri, sillä hänen isommat menestykset löytyy kansainvälisistä rostereista. Sannin palkintorahoista 250 tonnia tuli Mouse Sportsin riveissä, jossa he voittivat muutaman semi-isokin turnauksen vuonna 2018. Sanni valittiin näiden jälkeen myös HLTV vuoden 16 parhaimmaksi pelaajaksi. Laita karva seurantaan, et missä part 2.